Moi, äänessä on Esko ja kuvassa on mun viimeisin kisani Turusta. Viisi, neljä, kolme, kaksi, yksi, aja! Mun kokemukseni pyöräkisoista on lähinnä paikalliskisoja ja Gran Fondo-tyyppisiä kuntoajon ja kisan miksauksia. Monet teistä on varmasti nähneetkin mun aiempia videoita Bianchi-Cupista ja vaikka Gran Canaria Bike Weekiltä viime joulukuusta. Nyt sitten otin pikkuaskeleen eteenpäin ja matkustin pyöräilykapin osakisaan Turkuun. Tässä on kuvaa Masters 1-lähdön osalta. Mukana on ikäluokat M40, M45, M50 ja M55. Ja minä olenkin ainoa tuossa M55:ssä, muut on pykälän tai pari nuorempia. Simon muistaa, jossa kierretään 4 kilometrin lenkkiä. Yksi mäki eli starttiviivalta alas, pari kilometriä tasaista ja maaliviivalle ylös. Tätä oli meidän lähdön osalta 10 kierrosta eli 40 kilometriä. Tässä alamäessä on jonkun verran kuoppia, mutta ei mitään erityisen hankalaa. Ja tässä nähtävän ekan jyrkän oikealle kääntymisen jälkeen loppupätkä on varsin hyvää tienpintaa. Ei ole eka kerta, kun kamera ei toimi, eli mä feilasin ton etukameran kanssa. Eli tässä on siis lähinnä takakameraa tarjolla ja tuolla oikeassa yläkulmassa näkyy kartta. Tässä videossa on eka kierros kokonaan. Se voi olla hyödyllinen jollekin ensi vuonna. Ihan niin kuin mulla itsellänikin, mä koitin metsästää, että olisinko nähnyt tämän reitin ja tämän radan jonkun toisen tekemästä videosta ja kokonaista kierrosta en onnistunut löytämään. Tässäpä on. Ja lisäksi filmin loppupuolella on sitten hiukan kisan viimeisten kierrosten tapahtumista. Tässä kohdassa useammallakin kierroksella tuli irtiottoyrityksiä, mutta ei mitään kovin kummosia, eikä vaikka tuossa olisi ollut muutamilla joukkueilla mahdollisuutta, niin ei ollut mitään joukkuetaktiikkaa, että mitään sellaista ei tullut. Ja sitten kun käännyttiin tuohon alemmaksi lähelle, onko se joki vai mikä siinä menee, tai joku salmi, niin tässä oli aikamoinen vastatuuli ja siinä oli ehkä parempi pysyä täällä vähän niin häntä joukoissa tässä kohdassa, ettei turhaan voimiansa käytä. Ja oli tosi koleeta, että oli ollut, aikaisempi viikko oli ollut jo aika lämmin, mutta nyt oli hyvin viileä kolee vastatuuli ja ylipäänsä toi tuuli oli aika hankala. Seuraava minuutti on aika tapahtumaköyhä ja kiinnostaa varmaan lähinnä vaan niitä, jotka aikoo itse tämän rundin ajaa ja haluaa tutustua, että minkälainen tämä reitti on. Eli te muut, niin ihan rauhassa voi skipata nyt reilun minuutin ja hypätä 5 minuutin kohdalle, niin jatketaan selostusta siellä, missä mäki alkaa.
No niin, kuten tuolta oikein yläkulman kartasta näkyy, niin lähestytään viimeistä risteystä, jonka jälkeen alkaa siis se ylämäki. Mä olin varoiteltu siitä etukäteen, joten joka kierroksella mä otin paikkani tuosta porukan kärjestä tai kärjen tuntumasta ja sopivasti ulkokaarteista, että vauhti säilyy hyvänä. Ideana oli se, että jos muilla on selkeästi kovempi jalka ja ne polkee vauhdilla ohi, niin olisi varaa valua alaspäin porukassa putoamatta siitä läpi ja jäämättä jälkeen. Mä olin itse asiassa lähtenyt aika vaatimattomalla tavoitteella kisaan saada ajaa 10 kierrosta eli päästä maaliin saakka. Kun mä en ole näissä luokissa ajanut, niin mä en osannut oikein arvioida kunnolla ja oli vähän pelkoa pöksyissä, että jos tipahtaa porukasta, niin näin lyhyellä rundilla isompi porukka voi helposti ottaa kierroksella kiinni ja kun tulee varvatuksi, niin sitten kohtalona on tulla liputetuksi ulos. Yllättäen ei tämä mäki sitten ollutkaan niin kummonen. Se ei ole liian jyrkkä, että se niinku rankasisi tämmöistä ylipainosta isompaa jässikkää liiemmin. Tän saatto ajaa aika hyvällä voimalla ylös ilman, että olisi tullut happoja. Siinä on ekaksi hiukan jyrkempi, josko 9% sitten se loivenee jonnekin 6% ja sitten tulee uudestaan joku semmoinen ehkä 8-9%. Niin ei kovin paha ja ei edes niin kamalan pitkä. Eli ihan ajettavissa oleva mäki, niin kuin näkyy, meillä on ihan hyvä matkavauhtikin tässä, että ei valittamista. Ja hyvin samalla tavalla mentiin nämä kaikki 9 kierrosta. Mä voisinkin skipata tästä kohta tonne kierrokselle 9. No niin, kierroksella 9, eli tokavika kierros sen puolivälin jälkeen. Ajetaan ja tuomariauto tuossa meille huutelee ja pyytää antamaan tilaa. Eli tässä kisassa rataa ajo limittäin samaan aikaan useampikin startti. Ja meitä nopeampi kategoria 2, joka lähti 3 minuuttia meidän jälkeen, niin saavutti tässä vaiheessa meidät ja tuomari käski meidän antaa tilaa. Joten siis, niin kuin näkyy, me pysäytettiin kisa. Täys stoppi. No, mä en ollut tällaisen laisinkaan valmistautunut. Tähän asti oli semmoinen hyvä fokus, melkein niin kuin flow. Niin se kyllä särky. Kisakupla poksahti ja maailma astui sisään ja huomasi, että lintujen laulukin tavoitti korvat. Vähän semmoinen, mitäs nyt sitten fiilis. Tästä tulikin vähän niin kuin porukkalenkki. No, niin kuin ei me kauhean pitkään jouduttu odottamaan ja äkkiä tuosta päästiin jatkamaan ja tämän jälkeen pian tulee toi 9-kierroksen mäki, niin se meni ihan yhtä hyvin ja samalla tavalla kuin aikaisemmillakin kierroksilla. No niin, leikkasin tähän viimeiselle eli 10-kierrokselle ja sen viimeiseen mutkaan tullaan ihan just. Ja niin kuin näkyy, mä oon aika häntä päässä. Pikkusen kirin tuohon keskivaiheelle, mutta mä oon, niin kuin huomaatte, niin sisäkaarteen puolella ei ole ihan fiksua. Ihan eri tavalla kuin kaikki 9 aiempaa kierrosta meni. Ja tässä nyt käy niin, että jengi kiihdyttää ja pian nämä viimeisetkin painaa ohi. Eikä mulla ole oikein mitään, millä vastata. Ei ole jaloissa eikä etenkään korvien välissä. Tässä vaiheessa mä huomaan miettiväni sitä, että ei mulla oikeastaan ole oikein tarvettakaan vastata. Ihan sama, miten tässä käy, että mä oon oman sarjani ainoa kisa ja ei ole mitään toista numeroa, jota vastaan mä ajaisin. Ja muut on eri sarjoissa. Luokkavoitto tulee, vaikka mä polkisin maaliin porukan viimeisenä. Et toisin sanoen, niin kun maalin tullessa mulla oli semmoinen pieni virkamies vitutus. Ja paljon oli se kohdistu muhun itseeni, kun olisi nyt vaan pitänyt ajaa 100 lasissa kalkkiviivalle asti. Mut joka tapauksessa voisi sanoa, että mission completed ja pokaali tuli kouraan. Ja voitto, no se on joka tapauksessa voitto ja kyllähän sitä nyt kuitenkin sitten kannattaa tuulettaa.